Heipä hei. Ajajat ja kävelijät, juoksijat ja konttajat. Truck World Driving School, ilmainen demo, joka löytyy Steamista. En ole pelannut vielä hetken aikaa, konfiguroin tuossa äsken vaihtoehtoja, mutta asetuksia, mutta sen jälkeen en ole muuta tehnyt. Mitä me päästään tätä pelemään? Tutoriaaliin varmaankin ensimmäisenä. Minuuttiin pitäisi saada, minuuttiin pitäisi saada aika tehtyä. Okei. Okay. Mennään ihan perus asioilla näköjään eteenpäin. Okei. Okay. Kävele kuormuriin ja nappula. Oho, siellä on tommonen aika hyvänäköinen grafiikka. Se täytyy sanoa, että on kyllä yllättävän nätin näköinen. Kävelyääni kuulostaa ihan kummaiselta tähän niin kuin asfalttiin nähden. Ja ne on kaikuisa. Tämä on muuten väärän puolen ohjaus tässä. Okei, okay. Open mirror and see P. Okei, okay. P-nappulalla käännetään peilejä. No toi on aika hyvä toi peili. Ei tätä säätää tuosta mihinkään. Ehkä voisi pikkasen säästää alaspäin. Koska tuossa on tollanen. Toinen penkki. Ei kun peili, se on ihan ok. Penkki. Otetaan penkkiä vähän taaksepäin. No, osuppa siihen. Niin paljon kuin menee. Saa tuossa kohtaa muuten. Sitten uudestaan painetaan P-tä. Ja kameroita special left. Tämähän on ok, ei ole tuossa niinku valittuna. Special left, onks nyt sit toi? Kyllä. D-padissa tulee vilkut. Takana ei vilkut pala. Ja sitten slash. Töötti. Seuraavana käsijarru. Slash. Mikähän on slash-button nyt täällä niinku... Mä painan sen täältä. No niin, hätävilkut löytyy sieltä, okei. Okay. Nyt päätin vähän etuajassa, eli valot päälle. Ja käynnistys. Parking brake nyt on varmaan sitten toi. Semi-automatic gearbox, eli siis vaihtuu vaihteet, mutta kulkusuunta pitää valita itse. Otetaan noin vilkut pois tuolta. No, tämä kulkee taaksepäin tämä auto. Vähän aikaa tässä niin joutuu opiskelemaan, että mitä nämä nappulat tekevät. Ah, tässä voi zoomata. Tarkentaako tuonne kauaksi? Ei, tarkentaa tähän lähemmäksi ainoastaan. Vaihde on nyt vapaalla. Oho! Tuosta tultiin ylös. Eiku ulos. Mä olisin löytää vaihteen. Töötti. Nyt mä sammutin tämän. Hetkinen. Melkoinen opiskelu nyt, että sain noin... Aha, nyt onko vaihteet päällä, mutta kaasunappaimet ei sit toimi. Mä saan vaihteet sen vaihtuu tuolta, mutta kaasupolin ei toimi. Voi että, takaisin asetu. Ei hyvä, ei hyvä, ei hyvä. No niin, nyt on vihdoin viimein sitten. On myös napit. Mitä tämä nyt on? Kaasupolin käytössä. Engage parking brake. Sitten ulos autosta. Y-nappulalla. Sitä pitää käydä kytkemässä kiinni. Cable. Disconnect. Sitten nostetaan talla ylös. Noni. Gamepad, manuaalit ja... Täytyy osoittaa ymmärrät nämä irti. Mä en tiedä, tippasko ne kyydis sitten noi tavarat tuolta. Jos se olisi irti. Otetaan hätävilkut pois päältä, turhaa rimpsuttelua tuossa. Nyt ei ole mikään hätä. Ja sitten tuolta ja tuosta eteenpäin. Käsijarru pois päältä ja... Make a turn. Pakko kääntyä tuonne vasemmalle. Okay. If you get bored, hornilla pääsee pois. Okei. Okay. Olipa hankala, jotenkin piti nyt valikoida käydä läpi moneen kertaan, että tai siis niin nappulat ei toiminut suoraan paketista, vaan piti käydä nappailemassa jonkun verran erikseen. Eli mennään takaisin taas autoon.
Ilmeisesti vaan pistää tonne noin parkkiin auto. Tuo ja. Okei. Jarru ei tuntunut toimivan. Jotain kummallista kävi tuossa äskettäin se, että käyntiin. No, vaihteet menee vähän miten sattuu. En viive. Meni liian... Jarru ei kyllä nyt toimi. Jarru ei kyllä toimi nyt. Mitä ötti? Aha. Sekä ei ollut vielä kohillaan. Nyt ötti. Okei. Mä voin käydä katsomassa jarru paljon, koska jos jarru ei toimi, niin se on pikkasen kehnompaa se ajaminen. Tai itse katsotaan vielä. No nyt se pitäisi peruuttaa tänne. Joo. Peruutushommi. Ja käyntiin. Ja pakki. 30 ei liiku tuolla ollenkaan, mutta... Joku käsi on... Joo, jarrupoljinta ei ole ollenkaan käytettävissä, joten... Mennämme käsijarrua tämän pysähtymisen suhteen sitten. Ja sitten töötti. Aha, se ei ollut vielä perillä. Jes, tämmöstä seikkailua. Täällä on kontrollit, niin jarru ei kyllä nyt. Kaasu toimi, mutta jarru ei toimi. Koska täällä on väärä nappain. Mitäs tässä näin on käynyt? Se ei muuten ota... No nyt siellä on jarru oikeassa paikassa. No niin, se helpotti. Save. Otetaan vielä yksi tehtävä. Forward kurve parking. Osaan lukea.com. Ei, tohon pitäisi laittaa tuo auto sitten seuraavaksi. Sisälle. Auto käyntiin tuolta. Käsijarru pois. Vaihe ykköselle. Noni, nyt meillä on täällä. Laitetaan mennä keilojen päälle nyt. Olisiko siinä? Se tuli. Ja toinen. Tavaran peruuttaen sitten. Joo, kyllä. Tää peruuttaa parkkiin. Ratin kanssa on taas ihan erilaista ajella, mutta nyt ei ole rattia käytettävissä. Koska en ajatellut, että tämä on enemmän pädipeli, mutta kyllähän tämä ratilla toimisi aivan mainiosti. Käyntiin ja pakki päälle ja sitten... Aha, tässä pääsee oikein... Pääsee kurkkaamaan täältä ikkunasta ulos. Siinä. Kyllä. Jos haluat nähdä tästä pelistä lisää tutkailuja, niin pistä viestiä. Tää on tähtöisiä. Yksi tähtöinen, kun tässä on tullut tähän mennessä. Tehtäviä on aika paljon täällä. Driving truck to out of the quarry in the surface. Tää näyttää mielenkiintoiselta. Toivottavasti tästä tulee... Tai itse asiassa tää on kuullut Truck World Australian, jos aussipeli, rekkapeli on jotain, mitä tässä demossa on, niin sitten meillä saattaa olla Eurotruck Simulatorilla ihan oikea kilpailija. Näytti peli hyvältä. Grafiikka oli ok. Tuntuma oli aika ok. Pädillä testasin sen, että on vähän eri asia vielä, mutta tässä on tullut hyvä. Paljon peukkuja, jos haluat, että katsotaan lisää tehtäviä. Varmaan harjoittelen näitä tehtäviä tässä itsekseni vielä jossain kohtaa, mutta nämä neljä ensimmäistä. Jos palataan asiaan, niin sitten katsotaan jo ykkönen, jo kakkonen seuraavassa. Hei hei!